Get ready with us ilman mitään. Eikä tätä. Älä, mä tarvii oman palan. Oho, mulla tulee vähän isompi. Tätä. Tätä eka. Tuokona tämmönen beauty blender. Ja me niinku levitetään toi äskeinen. Yeah. Toi oli siis äsken concealeri. Juu. Miks mun silmä nyt tätä? Seuraavaksi tämmönen. Ja Toi sit on tuolla luomiväri. Tämmönen. Toi on luomiväri. Tommonen glitter-luomiväri. En zoom. Tom, meikkivoide. Vaihdetaan. Meikki vai. Meikki vai. Pause. Alma!